oikein eri jarru, jatkuu vasen vähän soraa. Ja heti oikein nopea plus kirraa. Katsotaan vähän miten Tirabassi vetää. Vasen K plus. Oikein eri miinus lyhyt ei. Vasen roiku 4, vasen eri jatkuu pyöreä oikein eri miinus kirraa. Vasen lyhyt 5, oikein eri sumppu ei. No vasen 6. Vasen nopea kirraa. Vittu se jarrutti paljon. Oikein K plus roiku. 3, pitkä oikein eri miinus pidä. Jatkuu pyöreä vasen K plus. Oikein eri vasen K plus. Oikein K plus loiva. Hyvä nauhaa tuolla. Vasen eri 2. Oikein K plus kirraa aukee. 2. Pitkä vasen eri miinus kirraa aukee. 3. Varo pitkä oikein K. Pidä vähän liukas ehkä. Ja pitkä vasen K plus. Hiljaa ajaa. Niin ajaa niin saatana hiljaa. 7. Varo oikein K plus kirraa aukee. 3. Oikein K plus pidä ja vasen eri miinus lyhyt sisältä vähän liukas. 5. Oikein K plus 2 pyöreä vasen nopea. Pitkä oikein K pidä. Nää se kääntyy paremmin. Joo niin kääntyy. Vaseri lyhyt tulee perään. 5. Vaseri miinus pidä. Oikein miinus ei. Vaseri miinus sumppu. Pitkä oikein täys. Miten ajan nää hiljaa? Oikein täys miinus jatkuu vaseri plus. Huomio oikein roiku jarru. Jatkuu oikein heti vasen K plus risteys. Sisältä ohi vaan kylkikosketuksen. Joo, rallikrossi. 4. Pitkä vasen nopea. Oho! Vasen nopea! Kirraa. Oikein eri miinus. 3. Oikein jatkuu vasen K plus piilo vähän liukas. Ja varo oikein nopea plus sumppu. Vasen K 6. Huomio oikein roikujarru 2 oikein hidas kirraa. 5. Pyöreä vasen nopea. Jatkuu vasen 6. Pitkä pyöreä oikein nopea plus kirraa usko. Ja 9. No niin, hyvät ystävät, tässä oli tämän päivän Incars